Morjes, mä oon Tommi JR Lämpötekniikasta ja ollaan saavuttu Runosmäen kiikkuun, jossa toteutetaan mittava energiaremontti julkisivuremontin yhteydessä. Olen Syrjälä Aki, JR Lämpötekniikka ja toimin työjohtajana täällä kiikkuhankkeessa. Käsittää 4 taloyhtiötä, 10 kerrostaloa ja noin 380 asuntoa. Tällä hetkellä hanke menee siinä kohtaa, että sisäyksiköitä asennetaan seiniin ja ollaan asennettu reilu 100 kappaletta. Ja ulkopuolella mennään koko ajan julkisivuporukan tahdissa, eli millä he etenee, niin me tulemme koko ajan heidän mukaan perässä. Ja täällä nyt nähdään, tämä julkisivuremontti on edennyt jo aika pitkälle. Täällä nähdään nyt tämä meidän runkolinja, missä joka asuntoon menee putket. Siellä näkyy sähköt ja kondenssiviemäröinti tulee myös täällä julkisivuallas takana. Ja täällä toisella puolella onkin jo sit valmista seinää ja tästä näkee, että ne jää sinne netisti piiloon. Ja täällä on tämä meidän kouru, mihin on kaikki tekniikka asennettu. Täällä menee VRF-koneiston runkolinjat ja täällä on jakotukit. Ja tästä jakotukista jaetaan aina asuntokohtaisesti kylmäaine. Ja täältä tulee kondenssilinjat suoraan, on täällä julkisivussa ja sähköt. Ja tää kaikki jää nyt sitten, tähän tulee uusi julkkari päälle, niin ne jää kaikki sinne peittoon. Mikä kyseisen laitteen edut on, niin ensinnäkin asunnot, jossa ei ole parveketta tai muuten vaan mahdollista asentaa lämpöpumppua kesähelteitä varten, niin täällä se mahdollista. Katto kuitenkin löytyy ja katolle me saadaan ulkoyksikkö. Se ei ole ulkoyksikkö, ei ole siellä parvekkeella viemässä tilaa eikä aiheuta siellä mitään meluhaittoja tai lämmitä sitä parvekkeelta. Kesällä kun jäähdytetään, niin sitä lämpöä tulee sitten ulkoyksiköstä. Niin se parveke on käyttökunnossa sitten kesäsesonkin. Mitä VRF-hankkeeseen tulee kustannusmielessä, niin esimerkiksi kaukokylmään verrattuna hyvin kustannustehokas investointi. Mitä tämä VRF-asennus tarkoittaa asukkaalle, niin käydään timanttiporalla tekemään reikä. Ja tämän jälkeen asennetaan sisäyksikkö ja tähän koko toimenpiteeseen menee noin 1,5 tuntia per asunto ja se on sen jälkeen valmis. No se kävi kyllä niin joutuisaa, että ihmiset oli mielisesti, kun kaverikin kun porasi seiniin reikiin, niin he sai suklaalevyjä ja kaikki sieltä, hän sai valkas, kun kävi äkkiä hommaa. Että oli niin joutuisaa, hienoa touhua, että ei. Ihan siistiä touhua, että ei. Joo, ei. Siinä ei kauan mennyt, kun se kävi nytkin kaikki se poraaminen. Se ei kauan ollut kyllä, kun hän sen porasi, että ei. Vähän yli 0,5 tuntia varmaan oli kaikkia, että ei se.